No niin, ja hyvää torjantaita seille sitten vaan. Jees, torstai on toivoa täynnä. Joo. Tänään käy flaksi. Niin, katsotaan, käykö? Käy, kyllä minä sen tiedän, että käy. Niin. Tavalla tai toisella. Valo tulee vähän huonosta suunnasta. Joo, ei voi mitään. Ei voi mitään. Ei me niitä voiton. No, pistetään nyt, jos joku ei tiedä. Tommoset ne on. 150 donaa, 3 kappaletta jaossa siellä. Ja yes. Tämä on vähän niinku pingoa pelaisi. Jeps, 7-3. Ja ton saa ilmatteeksi ton keskimmäisen ruudun noista. Ja me kytätään tietysti tätä alaoikeaa, siellä olisi ne isoimmat voitot tarjolla. Ja raaputuskolikkona on saksalainen 50 senttinen, niin tämä 50 senttinen on kyllä ihan kökkö raaputuskolikko edelleenkin. Joo, mä otin sen laiskana miehenä tuosta eteisen hyllystä. Niin. Nyt en etsi, löytyi semmoinen siltä. En jaksanut kaivella mitään hienoja kolikoita tänään tähän. X58. X51. Joo. Sielläkin on siellä viimeisessä. Hyvä, hyvä. Ja siellä on 52. Hyvin tulossa 3 suora siellä ja sitten kohta. Pitäisi saada vaan niilo 22 sinne. Tässä pitäisi olla ne Väisäs imitaatiot ja Janne Parkka imitaatiot. Hei hei vaan kaikille! Kiva, kun te olette tänään tullut pelaamaan meidän kanssa. Ylärivissä meillä on tänään kilpailijoina. Seitsemäntoista on hyvä. Pisti muuten 17 tohon Eurojackpottiin. Täytyy tunnustaa, että yli 20 pelasi jackpottia. Kyllä se nyt se 90 miltsiä tulee sieltä tänne tähän osoitteeseen. Eikä tule. Toivotaan niin. Nyt on yhden päässä. Pystyllä saisi tonnin. Oi, oi, oi. Pystyn saisi tonnin. Joo. Kaksitoista. Joo. F:stä tuli mieleen, että kattelin tuossa syödessäni niin jotain, mitä se oli, mitä sähköformuloita. Ne oli hassun näköisiä. Mitä sähköformuloita? Sähköformuloita. Ne meni kovaa kuule. Aa, okei. Okay. Mikä luokka se semmonen sitten on? Se oli joku FE, mikä se nyt oli. En minä muista. Kommentoikaa sinne tietäväisemmät. Mut kyllähän tuossa tuli Tesloja nähtyä tuossa taannoin. Aika paljon, eikäs nähtykin. Tuli vaan sähköautoista mieleen. Videota aiheesta ehkä sitten vähän myöhemmin joskus. Ollaanpa sitä nyt salaperäisiä. Joo, ollaan, ollaan. Noni. 13 ja 17 siellä vierekkäin. Kyllä sieltä tulee nyt jotain. Taikausko on paras usko. Etkö muka usko? Aina taika uskon. Kynin. Mitä se ykkönen on siellä, niin vaikka se... Siellä on 12 ensimmäisen ja sitten tulee vasta ykkönen. No joo. Ne ei ole niin kuin missään järjestyksessä. Jakelen, latelen viisauksia tässä. Joo.
Ai. Siellä on itse asiassa 1, 2, 3, 4 katkolla tuolla viimeisessä. Joo, se onkin hyvä. Tuolla on yksi katkolla. Joo. No on siinäkin kulma menossa, siinä ensimmäisessä. Ai tulossa. 20 olisi tulossa se. No, kolmonen. Kolme. Se oli vähän tuollainen kehnompi. 30. 7-2. Siellä on yhden päässä. Ja katsotaan. Ei nyt vielä lupailla mitään, mutta siellä on yhden päässä. Joo. Sä lupailit tuossa hyvän idean niin lauantain pelipalaksi. Katsotaan. Mitä vain? Mitä kiusoja? Kauheat kiusottelut niin, sulla pitää, päällä tänään. Pitää saada, kato. Supatkaa sieltä, niin tulee kato hyviä videoita. Ei voi olla näin paljon katkolla nyt. Mm. Onko se niinku viimeisestä kiinni sitten siellä? Mikä sieltä tulee? X56. Ei ole. Ei auttanut. Ei ole. Oliko tää nyt ihan tyhjä arpa? Joo. Mut me viedään tää kiskalle kuitenkin. Joo. Meiltä jää aika usein aina joku huomaamatta. Ja jos meiltä jäikin, niin hihkaskaa siellä kommenteissa. Niin. Me vielä ehditään. Puusilmät. Niin. Joo. Mutta tämmöisiin tunnelmiin. Jep. Sulla tulee jotain viestejä sen puhelimessa. Viestejä tulee näköjään. Okei, me aletaan lueskelemaan niitä viestejä. Vastailemaan. Niin. No niin, moi.